niin, se on Oskari täällä taas. Nyt on taas uuden videon aika. Ollaan tässä menossa autoa hakemaan. Meillä on meidän vuokra-auto järjestetty ja nyt ollaan menossa hakemaan sitä. Ja täällä 37 asteen lämpötilassa on ihan mukava kävellä, aika kuumaa. Täällä vähän, okei, vähän hyvin hankala liikkua, kun Espanjassa kuitenkin ja ei olla hirveän usein täällä käyty niin kuin ennemmin. Täytyy välillä pysähdellä katsomaan karttaa. Ja tuolla on tollanen joku juttu. Mikä se on, niin en tiedä. Se on vaan juttu. Ja noin. Ja tässä me kävellään hakemaan autoa, jonka mä oon kyllä sanonut nyt jo, mutta ei kai se nyt haittaa. Tuolla vasemmalla on taloja, hyvin paljon. Ja sitten tuolla on pölle. Kai, mikä se nyt ikinä onkaan. En tiedä. Ja tuolla on puita taas. Noita hienoja puita, mitä näkyy taustallakin tuossa. Ja toivotaan nyt, että mä en ihan kokonaan pala, kun ei olla laitettu aurinkorasvaa. Niin. No. En mä nyt siihen kuole, vaikka vähän kärvähtäisinkin. Oon jo kerran karvähtänyt niskasta oikein mukavasti. Niin. Nyt on aika käydä varjossa ja katsomassa vähän karttaa, mutta siinä näkyy vähän heräsin maisemia. Täältä joku lähti just äsken skootterilla. Ja kohta tästä päästään jatkamaan matkaa. Erittäin hienossa Heresissä, jossa on roskiksia erittäin hyvin paljon. Mä teen tästä matkasta varmaan 2-osaisen videon, koska tässä kestää jonkun aikaa. Ja nyt pääsemme jälleen liikkeelle. Ja tuolla takana menee autoja. Siinä on auto, mikä meni meidän takana. Se tulee toinen auto. Toi on muuten aika hieno talo. Ainakin mun mielestä. Se on Privada. Sen nimi on siis Zona Privada. Ei varmaan näy hirveän hyvin, mutta sen nimi on Zona Privada. Mennään tänne vähän viileämpään paikkaan. Koska ton kadun varjollakin on ihan hyvä olla, mutta tämä on vähän viileämpi. Siellä on autoja. Ja Zona Privadaa. Tai jotain. Mikä se nyt ikinä onkaan. Joku on onnekas, kun tolla se on omistua. Haluisin mäkin, mutta mut joo. Tässä oli tää eka osa. Ensi videon parissa taas nähdään. Moro!